No niin, otetaanpa tähän sitten video YouTubesta. Mitä on aika? Kari Enqvist luennolla. Luennon lopulla yleisökysymys. Katsotaan, kuunnellaan kysymys ja Enqvistin vastaus. Niin, että kun sanotaan, että ennen sitä alkuräjähdystä ei ole mitään, niin miten ei missään voi jotain räjähtää? Tämä on niin kuin ehkä se... Mä tiedän, että tämä on niin kuin monimutkainen kysymys ja sä varmaan vastaat siihen niin, että mä en ymmärrä siitä sanaakaan, mutta jos ei ole mitään, niin miten voi räjähtää? Niin, no ei se ole tyhmä kysymys ollenkaan ja se on vaikea siis ymmärtää. Enkä mä itsekään sitä ymmärrä sitten silleen niin kuin mitenkään erityisen paljon syvällisemmin muuta kuin näiden matematiikan ja sitten niiden antamien analogioiden kautta. No tämä oli hyvä. Kari tosi totesi itsekin, ettei sen kummemmin ymmärrä muuta kuin matemaattisten analogioiden kautta. No katsotaanpas, miten tämä vastaus etenee. Et se sun ajattelu, jos sä hetken mietit sitä, sanot, että jos on mitään, se ikään kuin oletat, että se ei mitään on jotenkin siinä olemassa ja että kello tikittää kuitenkin se kello vähän se tikittää sinne. Mutta että jos se on olemassa, niin miten se sitten on, mitä se tarkoittaa, että se on olemassa? Ja jos musta niin kuin ehkä, tietysti tämä nyt on sillä ehkä vähän niin kuin outo tapa katsoa asiaa, mutta sä voisit niin kuin ajatella sitä sillä lailla, että se kysymys ei ole niinkään, että ensin, jos ajattelet, että ensin ei ollut mitään, niin se on jo heti, että on aika, että oli ensin. Ja sitä ei ollut, ei, oli ensin ja eikä ollut mitään. Ja sitten sen jälkeen, kun kello oli vähän kuitenkin tikittänyt, niin jotain tapahtui. Mutta jos sä ajattelet sitä, että se analogia on niin kuin tämä kuva, että tuossa on aika ja avaruus. Ja se maailmankaikkeus on tuommoinen, niin kuin, tässä se on kaksulotteinen toi maapallon pinta, mutta jos se on niin kuin neliulotteinen möhkäle. Aika on yksi ulottuvuus ja sitten on kolme avaruusulottuvuutta. Tämä maailmankaikkeus on neliulotteinen möhkäle, joka vaan on. Et se on niin kuin jossain mielessä sen olemassaolo on ikuista ja sitten sen möhkäleen pinnalla on ikään kuin koordinaatisto, jossa on aika ja avaruus ja ne nyt suhteellisuusteorian mukaan aika ja avaruus jotenkin ne sekoittuu vähän toisiinsa. Niin silloin ainoa ongelma ja avoin kysymys on se, että no miksi tämän möhkäleen pinnalla me voidaan vaan liikkua etelää kohti? No käsien heilutteluksahan se nyt meni ja vielä tuo videokin tuossa temppuli. On se kyllä sen verran laiska, että en tajaa ruveta latailemaan uudestaan, mutta siis koko tämä videohan on katsottu YouTubessa, jos saatut kiinnostumaan, mitä on aika. Siellä Kari käsittelee näitä maailmankaikkeuden asioita. Mutta kyllä tuo hyvin tuossa, kun hän otti esille tämän neliulotteisen möhkäleen, niin jopa alkoi sen jälkeen kädet heilumaan. Niin kuin olen aikaisemmin todennutkin, niin käsien heilutteluksahan se menee, kun yrittää selittää näitä nykyisiä teorioita ja nykyisten teorian sisältämiä käsitteitä, joita ihminen ei voi ymmärtää. Itsellä minulla on tähän vaihtoehto, nettisivut onesimpleprinciple.com. Sieltä löytyy ihan suomeksi tekstiä enemmän ja vähemmän. Ja sellainen kolmiulotteinen malli, jonka ihminen voi ymmärtää. All right, jatketaan. Kiitos.